Tuukka Kotti, korisliigakausi on ohi ja sinut valittiin vuoden pelaajaksi miesten korisliigassa. Mitä tämä palkinto sinulle tuntuu ja mitä se sinulle merkitsee? No on se kiva kunnianosoitus onnistuneesta kaudesta niin henkilökohtaisesti ainakin. Että kai joukkueena jäätiin vähän tavoitteesta, mutta omaan kauteen kuitenkin ihan tyytyväinen, että oli eijäkausi, yksi pieni loukkaantuminen, että sai pelata terveenä ja nousujohtainen kausi, että peli parani kauden myötä, se on aina hyvä juttu. Ja kokeneen pelaajan sä varmaan osaat sanoa, mitä tarvitaan, että valitaan vuoden pelaajaksi korisliigassa? No, se on aika vaikea kysymys. Totta kai se vaatii onnistuneen kauden, että se on ja se vaatii myös hyvän joukkueen. Harvemmin vuoden pelaaja tulee ihan liikaa huonoimmista joukkueista, että kyllä se joukkue on iso asia sinne ympärillä, että joukkuekaverit tekee myös sen hyvän pelaajan. Niin ja puhuit tuossa maajoukkueen päävalmentaja Henrik Rehnomen kanssa, niin kun tämmöinen palkinto tuli, niin tuli jo kutsu siihen jengen kesäleirille kanssa. No kuulemma mietitään, että voisi löytää paikka ringistä, että katsotaan nyt. Henkka oli vähän vielä tuossa kahden vaiheella, että sanoi, että on aika paljon hyviä nuoria isoja jätkiä tällä hetkellä, että toivotaan, että mahdun mukaan. No, sä oot kuitenkin pelannut kaikkia paikkoja, että ei semmoisia tarvita isona vaan, että sä voit niin point guardia pelata kyllä kanssa. Se on ihan totta, joo. Mä voisin ehkä mennä takaisin. Tehdään tämmöinen niin täysympyrä tässä mun maajoukkueuralla, että lähdetään pointin paikalle takaisin. Mä en tiedä, pystyykö mä petskuja jammuun ihan täysin luottaa.